Oho. Kiitos kaikille linkkarijulkaisun jakamisesta ja kommentoinnista. 172 000 impressions. Nyt oli all time high meikäläisen linkkarihommille. Ja siellä oli ihan hyviä liidejä. Järvi, jossa pojan kanssa pilkittiin ja tuolla on pari, olisiko telkkää nyt järvellä. Joutsenia myös. Saako linkkarista tehdä tällaista materiaalia, joka on vähän henkilökohtaisempaa? Varmaan saa, jos se auttaa työhaussa. Ja auttaako tämmöinen materiaali työhaussa? En todellakaan tiedä, ehkä te tiedätte. Olo on kuin Salinan ruhtinaalla. Eli työnhakua on mulla nyt käynnissä, eli etsin töitä, seuraavaa hommaa. Lyhyesti, mulla on kokemus toimitusjohtajana 3 vuotta Brass Paintersista, jossa oli semmonen 3,4 miljoonaa liikevaihtoa ja 26 henkeä töissä. Ja siinä suoritimme myös yritysoston samalla, eli yrityksen siirto uusiin käsiin. Ja osuimme kyllä siinä hankalaan markkinasaumaan ja 1000 ongelmaa. Sitten on toimarikokemus pikkufirmasta, joka oli eka Jukola 7, mutta yhteensä 10 vuotta olen putiikkia pyörittänyt. Eka oikea työpaikka oli Metso Paper ja siellä tein tuotekehitystä muotoilua. Eli koulutus on dippainssi ja teollinen muotoilija. TKK, Otaniemi ja Taikki. Ja monenlaista on kyllä tehnyt. Tuotekehitys, myynti, markkinointi, johto, rahoitus, yritysostot, toimitusjohtajahommat, vuosisopimusmyynti, tarjouslaskenta, projektihallinta, työnjohto. Monenlaista hommaa. Kehittänyt oman tuotteen markkinaan, myynyt 1000 kappaletta, todennut, että ihan kamalaa touhua. Ostanut firman, todennut aika hurjaa hommaa sekin. Mutta tässä sitä edelleen ollaan ja pojan takia edelleen pitäisi varmaan parikymmentä vuotta hommia tehdä. Poja on 4-vuotias kohta, niin todennäköisesti mä oon nyt meistä 2 se, jonka pitäisi niin homma hoitaa. Ja mökin katto pitäisi laittaa. Siellä on siis huopakatto, joka on suomalaisten perisynti, joka mun mielestä se ei katto ollenkaan. Eli etsin töitä ja uskon, että voisin olla monellekin firmalle kyllä avuksi.